Katsaus työkuolemat 2023 teematutkintaan. Puhutaan hetki kaikista vakavimmista työtapaturmista, eli niistä, joissa työtapaturmasta aiheutuneet vammat ovat aiheuttaneet henkilön kuoleman. Suomessa näitä sattuu parisenkymmentä vuodessa ja Onnettomuustutkintakeskus tekee teematutkinnan tämän vuoden aikana sattuneista työkuolemista. Miksi näitä tapauksia on kai tärkeää tutkia? Meillä Onnettomuustutkintakeskuksessa niin normaalisti tutkitaan isoimpia onnettomuuksia, eli semmoisia, joissa on jotain suuronnettomuusnäkökohtia tai niin merkitystä yleisen turvallisuuden kannalta noin isommalti. Mutta meillä on myös mahdollisuus tehdä teematutkintoja. Me ollaan tehty niitä bussipaloista, lasten kuolemista, hukkumisista ja tämmöistä vapaa-ajan tapaturmistakin. Nyt viime vuonna pohdittiin niin, että voisi olla nyt vuoro tehdä tämmöisestä työpaikalla tapahtuneesta kuolemista teematutkinta. Ja se meillä nyt valittiin aiheeksi tänä vuonna 2023 ja sitä tässä työstetään. Ja aina meillä on tutkinnan tarkoituksena se, että miten voidaan turvallisuutta parantaa, eli onnettomuuksia estää. Joo, tuo on kyllä tärkeä aihe. Ja minkälaisia sitten nämä tapaukset on, joita otetaan tähän tutkintaan mukaan? No meillä rajaus on se, että se pitää tapahtua semmoisessa niin kuin työn kaltaisessa olosuhteessa, eli aika laajasti otetaan, että se ei riipu nyt siitä, että minkälainen se työsuhteen laatu on tai muuta, vaan että yritettäisiin saada kaikki mukaan ja nyt siinä hyvin on saatukin laajasti tapauksia mukaan. Se, mitä me suljetaan pois tästä, niin on selkeät tautikuolemat, eli jos johonkin sairauteen sattuu työpaikalla kuolemaan, niin ne jää pois. Ja sitten myös jätettiin pois selkeät tieliikenneonnettomuudet, kun liikenneturvallisuus on niin kuin oma alueensa. Miten tämä tutkinta toteutetaan? Me ollaan viime vuonna jo sovittu eri toimijoiden kanssa, että me saataisiin ilmoitus mahdollisimman hyvin, aina kun joku tämmöinen työhön liittyvä kuolema tapahtuu. Ja silloin me heti ryhdytään toimiin niin, että me lähetetään paikkatutkijat paikalle. Et meillä on Onnettomuustutkintakeskuksessa niin koulutettuja paikkatutkijoita reilu määrä, ja tähänkin on nyt sitten ilmoittautunut innokkaita mukaan 37 paikkatutkijaa. Ja heidät tyypillisesti lähetetään sitten heti paikalle ja he ottaa valokuvia, perehtyy tapahtumapaikkaan ja tekee kuulemisia. Ja sillä tuottaa meille ne ensimmäiset tiedot. Sen jälkeen sitten 6-henkinen tutkintaryhmä ottaa nämä tiedot vastaan ja jatkaa sitä selvittelyä paremmalla ajalla sitten niin, että siitä saadaan riittävä selvyys. Okei. Kuinka monta näitä tapauksia on toistaiseksi sattunut? No nyt meillä on, kun on lokakuun loppu tässä menossa, niin meillä on 19 tapausta meidän listoilla nyt saatu mukaan. Ja ne on hyvin vaihtelevia laidasta laitaan. Se on tämän tutkinnan vaikuttavuuden kannalta hyvä, että ne on erilaisia. Löytyy sitten ideoita monenlaisen turvallisuuden parantamiseen. Joo. Voiko näistä nostaa jotain asioita esille, että minkälaisia ne tapaukset on ollut? No siellä on semmoinen jako on aika merkityksellinen, mikä on huomattu, että yllättävän moni sattuu maa- ja metsätalouden puolella. Että lähes puolet on ollut niitä. Ja sitten niin tapaturmatyyppeinä, niin siellä on monta puristumista, eli jonkun raskaan esineen alle jäämistä, taikka sitten jonkun kahden asian väliin jäämistä, taikka koneeseen joutumisia. Eli tämmöisiä, ne on puristumiseksi katsottavia tapauksia. Ja sitten sen lisäksi on pari tämmöistä putoamista, nekin on tämmöisiä perinteisiä tapaturmatyyppejä tietyllä tavalla, niitäkin on mukana. Ja sitten ihan yksittäisiä, eli on palovammoja, tämmöinen hapettomaan tilaan joutuminen ja tämän kaltaisia. Eli hyvin laaja joukko. Voidaanko näiden sattuneiden tapausten perusteella jo sanoa jotain turvallisuussuosituksista? No ne tapaukset niin kuin näyttää sellaiselta, että vähän niin kuin harmillisia sikäli, että niissä näyttäisi, että ne olisi estettävissä ollut jokainen niin kuin yksi kerrallaan. Kyllä tästä hyvää tietoa saadaan, mutta että kun kerätään nyt tämän vuoden aikana ne kaikki tapaukset, montako meille nyt sitten loppujen lopuksi tulee, niin sitten on vasta sen analyysin vuoro, että löydetäänkö me siitä jotain isompia löydöksiä. Mutta joka tapauksessa sitten yksi kerrallaan niitä on myöskin tärkeää tarkastella, että eri tekemisiin saadaan sitten ideoita, että miten voidaan turvallisuutta parantaa ja välttää näitä. Aivan. Milloin tämä loppuraportti sitten julkaistaan ja mistä se löytyy? No meillä ensi vuoden alussa, eli 2024 alussa alkaa se tapausten yhteinen analysointi ja sitten tehdään raportti ennen kesää 2024 ja se tulee olemaan täysin julkinen, jossa esitellään nämä tapaukset ja sitten ne yhteiset johtopäätökset, suositukset ja löytyy Onnettomuustutkintakeskuksen nettisivulta sitten. Kiitos Kai.
Kiitos.